Morjesta. Siinä on meillä nyt tuo MSD Billet virranjakaja ja niin kuin tuossa edellisessä jaksossa jo kerronkin teille, niin puhistetaan tämä ja huoletaan. Katsotaan, että tuolla on tuo magnet pick-up kunnossa ja kaikin puolin ja laitetaan takaisin sitten ja tietysti lopuksi mä säädän tuossa tuo sytytyksen ja käynnistetään. Aloitellaan hommat tässä, niin tervetuloa seuraamaan. Ennen kuin tätä jakajaa lähdetään tässä enempää purkamaan, niin ajattelin, että näihin piuhojen päihin kytken tuo yleismittari ja säädän tuo jännitealueelle. Niin saadaan mitattua siitä magnet pick-upista, mikä se nyt lieneekään suomeksi anturi, joka tätä pyörimistä, kun tälleen tapahtuu, niin siitä saadaan jännitesignaali sitten tuonne MSD-sytkäboksille. Niin testataan se, että toimii. Ja sitten kun ollaan tuo jakaja puhistettu, niin kokeillaan vielä uudestaan, että parantuuko siinä esimerkiksi tuo jännitelukemat. Sitten kun saan tuosta anturin päästä tuo liittymän rungon pois, niin kytkin ihan tämmöiseen sokeripalan tuo yleismittarin mittajohot ja laitetaan tuosta tuo vaihtosähkö asento päälle ja sitten katsotaan, kun mä tällä makitalla pyöritän akselia, että sieltä pitäisi ruveta näkymään sitten jännitelukemia. Kyllähän tuo näytti meille lukemia. Voitaisiin vielä sitten mitata täältä piuhojen päästä ihan yleismittarille, että minkälaista resistanssia se meillä näyttää. Tässä on hyvä katsoa tässä, kun on jakaja pöydällä, että toimii tuo pyöriään tuo anturi, niin laitan tuosta yleismittarin 2 kiloohmin alueelle, niin näyttää 0,58 kiloohmia ja minun mielestä se on ihan valmistajan spekseissä tuo arvo, että ei sen puolesta ainakaan mitään ongelmia pitäisi olla. Ja tämä pyöriähän menee vaan ainoastaan yksinpäin tähän, että tässä on tällä pohjasta, kun katsotaan, niin haitat, niin tässä ei tarvii nyt mitään erikseen merkkejä laittaa, että täällähän on, näkyykin nämä haitat, niin tuossa näkyy tuommoinen pyöreä muoto on valettu ja tuossa tuommoinen neliönmuotoinen ja vastaavasti täällä on sitten samanlaiset nuo muodot. No niin, nyt on tuo pyöriä pois, niin kyllähän tästä niin kuin ensimmäiset havainnot, että on kyllä tätä pintaruostetta tänne kertynyt. Hirveän vanha tämä jakaja meillä ei ole, enkä ole kyllä paljon tällä Mustangilla ajanut tosiaan, niin kuin tuossa edellisessä jaksossa jo mainitsin. Niin jatkaa tätä purkamista, että saadaan täältä tämä pick-up pois, niin otetaan tästä nämä jouset ensin pois, katsotaan ja toivotaan, että ne ei lähde tuosta kovin suurella kaarella lentoon, että pysyisi vielä osatkin tallessa. Että näitä mulla ei ole kyllä yhtään varalla. Nämä teki aina tästä vaikka ruuvimeissillä nostamalla hienosti. Tuleepahan nääkin puhistettua ja rasvattua sitten. Nyt olisi poistettu nuo pöydällä näkyvät äsken mitä osat näytin ja mietin, että mitähän tätä jakajaa vielä purkas. Jos se nyt oikein osiksi haluaisi, niin sittenhän meidän pitäisi ottaa ihan tästä tämä pitkä akseli, mikä menee tänne ylös asti. Ja jotta se akseli saataisiin pois, niin tämä ratas pitäisi ottaa pois ja samoin tämä osa tästä, että nämä on todennäköisesti prässillä laitettu, että ne ei kyllä ihan käsipeliin lähde, että aika kova homma ja toisaalta kun ei ole nyt on niin vanha vielä tämä jakaja, niin olettaisin, että ei ole vielä kuitenkaan tuosta akselin nuo puslat kulunut. Mutta mä katsoin, että periaatteessa tästä tämä magnet pick-upin saisi kyllä pois,
kun vähän tätä käännetään tästä, niin täältähän me päästään käsiksi noihin muttereihin, niin tää laittaa vähän ruosteen irrotinta sinne, niin sittenhän tuo tuolta lähtee pois. Ei onnistunut nuo muttereiden irrotus, mutta siinä on varmaan sitten ihan tuommoinen normaali pultti läpi tuossa, että se vaan pyörii tuo pultti tuolla reiässään, mutta mä huomasinkin, että täällä on tämmöisiä kuusiokannalla olevia ruuveja kehällä ja onko nyt näin sitten, että tuossa on saumakohta, niin tämä yläosa lähtisi tuosta pois, niin enemmän saataisiin työtilaa sitten. No niin, tuo kaulus lähti hienosti pois tuolta ja nyt päästään ainakin tuo pohja puhistamaan paremmin, mutta edelleenkään mä en tähän pääse tänne näiden läpipulttien tänne väliin, että tuo rako on tuossa aika kapea, niin pitääpäs vähän vielä katsella, että saataisiko jotenkin tätä levyä tästä vähän nousemaan ylös. Tekninen läpimurto ja hommat saadaan jatkettua. Ja se kannatti kuitenkin ottaa tästä holkista se läpitappi pois ja sitten täältä vaan varovasti akselin päästä tuonne päin niin kuin pari napautusta, niin tämä akseli vetäytyi tänne ylöspäin ja sen jälkeen täällä näkyy tämmönen lukkoprikka, niin sen kun avasin ja sen alla on tuommoinen aluslaatta, niin ne kun otin pois, niin tämä levy lähti tästä ylöspäin nousemaan ja nyt me saadaankin jo kätevästi täältä nämä kuusiokuloruuvit avattua, millä on tää pick-up sitten kiinni. Ajattelin semmoista, että sen verran ruosteinen osa on tässä tämä, niin vaihdetaan uusi. Noin. Siinäpä se. Ohjeen mukaan tämän osan ja sitten tähän itse anturin väliin, niin tähän kohtaan pitäisi laittaa tämmöistä tiivistettä. Ajattelin laittaa ihan jotakin tasotiivisteliimaa tuohon, niin se varmaan käy aika hyvin. Mutta tämä johto pitäisi vielä täältä saada pois ja tässä on tämmöinen vedonpoistaja, niin se pitää tältä puolelta vielä rikkoa, niin sitten saadaan tuo johto tuosta ujutettua pois. Lähtisiköhän se tästä ihan kuvan piheillä vähän väännellä ja käännellä. Aika helposti lähti ja itse asiassa saatiin vielä ehjänäkin pois, mutta tekäs mä saan tästä tämän irti vielä. Ja tässä olikin tämmönen kappale, mikä irtosi tästä vedon poistosta, niin ehkä tää voidaan vielä uusio käyttää tässä. Tuossa on nyt pöydällä uusi ja vanha magneettinen pick-up ja kyllähän tuosta niin kuin näkee jo ihan heti, että tuokin pinta tuossa niin on ihan ruostunut ja niin kuin nämäkin magneetin osat. Ihan hyvä nyt tässä vaiheessa vaihtaa, kun on meillä tuo jakaja pöydällä ja jos tulee tarvetta tämmönen MSD osa hankkia, niin tuossa näkyy sitten tuo varaosanumero. Ennen kuin tämä uusi magneetti pick-up laitetaan paikalleen, niin mitä taas vielä tästä tämä Kela resistanssi, niin tuleeko suurin piirtein samat arvot kuin tuosta edellisestä. Joo, eli 0,545 kiloohmia, niin, eli 545 ohmia, niin se on ihan ok. Niin. Seuraavaksi mä rupean asentamaan nyt tämän paikalleen sitten ja ohjeen mukaisesti niin tähän pinnalle nyt laitetaan silikonia. Mulla on tuossa tuommoista tiiviste liimaa, niin laitetaan sitä tuohon sitten kerros. Sitten aloitetaan tuon magnet pick-upin asennus. Ensiksi tulee tuonne pohjalle tämmönen kestomagneetti. Tuossa on tuommoiset värimerkinnät ja ohjeessa on kerrottu, että kuinka se tulee. Ja laitetaan tää tänne pohjimmaiseksi. Ja tähän ei tarvinnut käsittääkseni laittaa silikonia.
Sitten seuraavaksi tulee tää itse pick-up tuonne paikalle ja käytin tämmöstä Loctiteen tiivistyssilikonia. Täytyy sanoa, että aika napakka on tässä kyllä tää kestomagneetti, että kyllä nappaa niinku kiinni ihan välittömästi. Seuraavaksi laitetaan tuohon nuo mutterit vähän niin kuin heppiin paikalleen. Ja meidän pitää nyt vielä sitten säätää tästä tuo ilmarako tuon anturin ja sitten tämä mikä tässä pyörii, tämä tämmönen siipipyörä, että siinä on semmoinen sopiva rako ja ohjeen mukaisesti tuumina sen rako pitäisi olla 0,018-0,030. Niin käytän siihen sitten ihan rakotulkkia, millä tuon välyksen katon. No niin, nyt olisi tuo pick-up tuolla paikalla ja katsotaan sitten tällä rakotulkilla tuo välys tuolta. Ja tänne nyt niin kuin menisi rakotulkin lehti 0,020 tuumaa hienosti väliin, niin siinä on ihan riittävä tuo ilmarako. Sitten pitäisi tää vedonpoistaja tänne laittaa takaisin. Katsotaan, tarviiko siihen laittaa vaikka tuota samaa Loctiteen tiivisteliimaa, vaan meneekö tää ihan sellaisenaan tänne paikalleen. Tässä on vielä tää vedonpoistaja sitten tänne paikalleen. Meneekö se sinne? No sinnehän se meni. Ennen kuin jatkan tuossa jakajan loppuun kasaamista, niin ajattelin, että vähän sytytysennakkoa uudelleen saada. Eli siellähän on tällä hetkellä nyt ollut jousina niin 2 näitä hopeanväristä ja sitten sininen tuo rajoitinholkki, millä sitten saadaan tuo kokonaismekaaninen ennakko sitten rajoitettua. Eli tällä hetkellä siinä on tuo tilanne ollut, että siinä on suurin piirtein 21 astetta, niin se on saavutettu 2500 kierroksella. Kun sitten laitetaan tuo uusi setup tuonne, niin laitetaan tuo hopea lukitusrengas ja sitten hopea ja sininen jousi, niin sillä saadaan tuo mekaaninen ennakko 25. Ja se saavutetaan siellä noin 3000 kierroksen kohdilla. Pikkuhiljaa alkaa jakaja tästä kasaantumaan ja tosiaan laitoin se hopeanvärisen lukitusholkin tuonne alle ja sitten on tuo sininen ja hopeanvärinen jousi ja saat näyttäisi ihan hienosti liikkua, niin voidaan sitten laittaa tuo itse pyöriä tuohon kohta paikalle ja laittelin jo tuohon johtoonkin tuon sarjan mukana tulleen tuon uuden liitinrungon ja ohjeessa oli mainittukin, että kumminko päin nuo johtimet tuohon tulee. Tää vielä tuosta tuo jakaja kannesisuusta puhista melko puhastuu kyllä jo on ja sitten ei muuta kuin jakaja paikalle ja ajattelin, että tuo perusennakko voisi olla se semmoisen 12 astetta, eli silloin näin ollen kun tuo mekaaninen ennakko 25 astetta ja plus 12 astetta perusennakko lasketaan yhteen, niin tulisi 37 astetta ja nähtävästi se tämmöiselle vakioille rautakansille semmonen ennakko aika sopiva. Joo, Laakin peli käynnistyi saman tien, että sytytys on aika kohilla, että pitää vielä tuossa sitten ajoituslampulla tehdä tuo hienosäätö, niin sen jälkeen sitten ajattelin, että katon vielä tuo kokonaisennako, että mulla on tuo alipainelettu vielä irti, että näkee sitten se, että menikö nyt nuo jousien ja se holki vaihto sitten miten lähelle oikeeta. Mutta mä uskon, että tämä jakso alkaa olemaan meillä paketissa, niin mutta kun kiitoksia jälleen kerran tälle katselusta ja ei muuta kuin moi!